Nyt sit aikuisiällä ollaan korjattu kummankin vanhemman kanssa niin kuin suhteita. Pystytään niin kuin avoimesti puhumaan ja kyllä mä rakastan mun vanhempia tänä päivänä. Niin kuin, ja ne rakastaa mua ja ne on niin kuin aina rakastanut, mutta meidän äidillä oli niin kuin paljon päihteiden käyttöä. Hän käytti niin kuin amfetamiinia ja ne tuli niin kuin ihan lapsuudesta asti mulle niin kuin jotenkin tutuksi. Meillä myytiin niin kuin pilveä kotoa ja mä muistan, että mä oon pienenä niin kuin punninut parpea semmosessa pesolla niin kuin fiktissä ja kaikkea tämmöistä. Että kyllä sitä elämää niin kuin varjosti koko ajan semmoinen pelko, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Ensimmäistä kertaa mä jouduin niin kuin lastenkotiin 4-vuotiaana. Kun mä olin silloin siellä, niin mä kirjoitin semmoiseen kirjeeseen, niin kuin silloin oli joulu, että toivon, että kaikki viina ja huumeet ja alkoholi hävitettäisiin tästä maailmasta. Mulla oli äärimmäisen kielteinen asenne niin kuin kaikkeen niin kuin alkoholia ja mä pelkäsin niitä huumeita. Ja mä näin niin kuin sen niillä lapsen silmillä tosi selkeästi, että mitä ne tekee niin kuin ihmisille. Kyllä niitäkin aikoja oli just kun ei niin kuin käytetty ja kaikki oli niin kuin ns. Hyvin ja mutta niin kuin tavallaan sit se aina tuli se tilanne ja tavallaan ne tilanteet aina päättyi siihen, että mä jouduin sitten laitokseen. Et mä oon ollut niin kuin varmaan 8 kertaa mun lapsuusiän aikana niin eri lastenkodeissa. Kun mä tulin niin kuin murrosikään, joskus 13-vuotiaana, mulla oli tosi niin kuin vaikea se murrosikä. Mä olin aika niin kuin semmoinen kapinoiva silloin ja musta tuntuu, että kaikki se, mitä mä olin lapsena kokenut, niin tavallaan se niin kuin varmaan purkautui niin kuin siinä murrosiän aikana. Kääntyi silleen, että musta tuli tosi semmoinen vastakohta siitä, mitä mä olin niin kuin ennen ollut. Sitten mulle rupesi kehittyä paniikkihäiriö. Ja mä löysin, meidän äiti oli käyttänyt noita pentsoja, noita rauhoittavia lääkkeitä, niin sitten kun se paniikkihäiriö rupesi niinku kehittyä ja semmoinen ahdistuneisuushäiriö, mä aloin niinku lääkitä itseäni niillä lääkkeillä sitten. Pikkuhiljaa tuli niinku pilvenpolttoja. Et kaikki niinku päihteet on vaikuttanut muuhun aina silleen tosi kokonaisvaltaisesti, että ne on muuttanut tosi paljon sitä, niinku, minkälainen mä oikeasti on ollut ja sen takia mä varmaan sitten koukutuinkin niin pahasti. Kyllä se niinku silloin kun amfetamiinia just käytti ensimmäistä kertaa, niin mä ensin niinku käytin sitä niinku silleen nokkaan, mutta sitten samana iltana mä olin jo niinku käyttämässä sitä sitten niinku sillä tavalla suonen sisäisesti. Ja se oli niinku tavallaan niiden ensimmäisten niinku semmoisien kunnon niinku vetojen jälkeen, niin se oli sit niinku tavallaan selvä peli. Siihen piriin jäin koukkuun ja sitten olin välillä supukoukussa ja sitten samaan aikaan niihin lääkkeisiin. Ja sitten oli semmoinen putki, missä join tosi paljon alkoholia ja sekin lähti aivan niin kuin lapasesta silleen, että sitten se oli heti 9 niin kuin aloitettiin ja odotettiin milloin kaljakaupat niin kuin aukeaa. Ja mihin sitä haki, niin oli se, niin kuin, se täydellinen semmoinen, että meni pää niin kuin ihan tosi sekaisin. Ne oli niin kuin täysin semmoisia hyötysuhteita ja niin kuin tavallaan kun sä katsoit jotain ihmistä silmiin, niin sä vaan mietit, mitä sä voit saada siltä. Loppuajat siitä käyttämisestä, niin vaikka mä vedinkin, niin mä vaan itkin koko ajan. Sitten kun menin sinne katkolle, niin ei tarvinnut olla kuin joku, mitä mä olisin ollut joku viikon pari, niin sit mä vaan nauroin koko ajan. Tavallaan jotenkin ehkä ties sydämessä, että se oli niin kuin viimeinen kerta tai jotenkin. Että se on niin kuin ohi. Menin sitten sinne kuntoutukseen ja siellä kuntoutuksessa mulla kyllä alkoi niin kuin elämä muuttua sitten. Ja kun löytää ne oikeat ihmiset sillä ympärillä, niin tavallaan ihmeitä rupesi sitten tapahtua siinä munkin kohdalla sitten, että niin kuin sellaiset pienet asiat niin kuin oikeasti, niin ne niin kuin tuntuu hyvältä. Ja niin kuin ne pienet onnistumisen kokemukset ja tämmöiset, niin en mä tiedä mitä mulla on tapahtunut. Kyllä mä oon niin kuin hirveän paljon onnellisempi näin niin kuin, että vaikka onkin elämäongelmat tänäkin päivänä ja niin kuin meillä kaikilla on ja silleen, mutta niin kuin, toivottavasti ei tarvitse enää ikinä niin kuin käydä sitä tietä, että varmahan ei voi olla just mistään, mutta niin kuin toivon kyllä.